Siinä on Tronen ZLRC SG907, niin varapropellit. Että jos sattuu kopteri karkaamaan käsistä johonkin pusikkoon, niin siitä voi vaihtaa pari propellia. Siihen tulee yhteensä 4 tällaista propellia. Tulee siihen, että puolet on nyt sitten vasta tässä, jos kaikki hajoaa vielä. Pitäisi 2 jostain saada, että ei muuta kuin hankkimaan Eeviltä lisää vaan. Mutta pakettiin kuuluu 2 propellia ja sitten varapropelleja saa kyllä Eeville verkkokaupan Suomen varastolta esimerkiksi.